Kun sitä tietoa on sitten löydetty, niin sitä tietoa täytyy hallita niin, että se löytyy uudelleen, koska mitään ei tee sellaisella tiedolla, joka sitten hukkuu saman tien, että okei, googlettamalla mä löydän niillä samoilla hakusanoilla samoille jäljille, mutta ihan turhaan menee aikaa siinä. No, sen takia mä käytän tietysti kirjanmerkkejä, mutta kirjanmerkkejäkin alkaa tulemaan aika paljon, sitten sellaisia ja kaikkea ei kannata laittaa kirjanmerkkeihin. Ja yksi sitten on sellainen, että jos muistaa, että okei, mä kävin tänään jossain sivulla, niin mikä se sitten oli se siellä ja mistä mä löydän sen, niin on täältä ihan hakemalla tuolta, niin historiatiedot mä itse asiassa avasin tuossa mun historiatiedot. Mullahan oli tää selain kiinni, mä en ollut kirjautunut sisään tänne silloin, kun tein noita aikaisempia hakuja. Eli täällä sitten löytyy tätä historiatietoa vaikka kuinka. Otetaan vielä vanhempia, eli tältä päivältä sitten tätä historiatietoa löytyy. Ja vaikka mulla ei ollut selaimessa, niin kun en ollut kirjautunut, niin kumminkin se löytyy täältä näitä Google-hakuja sitten sieltä. Eli mä oon käynyt postilaatikolle ja sen jälkeen sitten suljin sen ja lähtenyt tekemään näitä hakuja. Eli nyt mä voisin sitten täältä hakea niitä samoja, ja tämä on niinku se oikeastaan, miksi Google sitten muistaa ne mun haut. Se muistaa nimenomaan ne sen takia, että ne on täällä historiassa. Nyt sitten esimerkiksi tuossa nyt oli ihan täysin tyhmä haku, se karttahaku, kun ei sitä sellaista, ja tuosta voisi sitten poistaa näitä tällaisia. Nämä on niitä tietoja, mitä sitten itse asiassa esimerkiksi CC Cleanerillä tai muulla tällaisella kannattaa hakea ja poistaa niitä tietoja sitten täältä näitä vanhentuneita. Mutta täältä nyt esimerkiksi mä löytäisin jonkun sellaisen, minkä mä oon avannut, ja mä unohdin ottaa sen esille, että mikä sitten oli tällainen niin tuolta esimerkiksi, että mulla oli joku juttu. Joo, tietokone, okei, mitäköhän tässä oli, että tämän mä voisinkin lukasta nyt sitten. Ja sen mä löysin nyt tuolta historiasta, mä en ole merkannut sitä mihinkään ylös, ja mä voisin tätä nyt, että hei, että tämä oli tosi kiinnostavaa. No, sitten kun tosiaankin näitä kirjanmerkkejä tulee ja sitten historia on se yksi. No, mulla on ihan tapana. Mä avaan Wordin tai sitten mä avaan tuolta ton Drivein. Täytyy ihan miettiä, mitä mä avaan. Eli siis Google-palveluista mä avaan Driven ja aloitan sieltä uuden sitten tällaisen tekstin. Kun mä teen jotain, niin mä saatan avata tosta uusi ja sit mä otan tosta näin esille ja sit alan kerää tähän linkkilistaa. Aiheita mä etsin, niin mä samanaikaisesti kerään tuossa linkkilistaa ja saatan tehdä leikkeitäkin. Ja tällä mä joko tosiaan teen sitä Wordillä, taikka sitten tuolla
Driving Docsilla. Ja silloin kun mä käyn sitten nämä linkit läpi, mä voin tehdä kommentteja sinne, että okei, minkälainen materiaali tämä oli ja onko tästä nyt mulle hyötyä ja ynnä muuta. Ja nyt tämä on niin kuin sitä, että kun mä oon suunnitellut teidän tätä opetusta, niin mitä kaikkea mä oon sitten täältä käynyt läpi tästä aiheesta. Eli johonkin lähtee kirjoittamaan linkkilistaa itselleen. Mulla on tämä tapa ollut oikeastaan niin kuin alun alkaen aina opinnäytetöissä ja tällaisissa, niin mä kerään sitä linkkilistaa jatkuvasti ja palaan niihin linkkejä ja katsoin, että mikä tämä nyt oli ja oliko tästä nyt hyötyä ja tällainen, että et tota, tämä linkkilistan kerääminen. Jos se on Driveissa, mä voin myös sitten sen ladata täältä ja lähettää sähköpostiin, lähettää itselleen linkkilista. Eli Wordistä mä voin, jos mä sen tällä koneella teen Wordin, niin mä otan se tallenne ja pistän liitteeksi sinne sähköpostiin, niin se on sitten mulla siellä myös mukana. Jos mä siirryn jonnekin toiselle, no tietysti nykyään sitten tosiaan sähköpostien alla olevat sovellukset helpottaa niin kuin Drive ja sitten on Drive. Google Drive ja on Drive, niin helpottaa sitten tota, tätä mukana kuljetettavuutta. No sitten yksi tämmöinen esimerkiksi hyvä, kun käyttää Chromea, niin on tämmöinen Keep Google, mikä tämä on, Keep, no se on nyt jo auki tuossa noin, mutta eli tämmöinen pieni muistikirja. Ja tänne muistikirjaan mä voin laittaa, esimerkiksi tuossa on ryhmädynamiikasta, mä oon tehnyt tiimityön ja mä oon laittanut sen tuonne Pretsille ja mä nyt saatan se osoitteen aina jonnekin hävittää. Nyt se on mulla tossa noin esille ja mä löydän sen tämän mun oman tekemän Prets-esityksen. Ja koska sitä mä oon myös sitten tarvinnut sitä Prets-esitystä, niin no useimmiten mä lähetän ne sähköpostilla myös itselleen, että mä saan jossain, kun mä menen esittämään, niin Pretsiä esimerkiksi mä en saa mun sellaisessa muodossa niin tikulle siirrettyä, joten mulla on oltava toi osoite ylhäällä, jotta mä pystyn sitten palaamaan tänne. Ja sähköpostilla taikka sitten esimerkiksi tulla Keepnoteilla, niin mä pystyn sen sitten tekemään tällaisia siirtoja. Elikkä mä nyt katson tuosta noin, että oliko tuossa alussa edes, ei, kun se aloittaa suoraan sen tuohon noin. Elikkä. Ja tämä on yksi hyvä tapa sitten tämmöisiä nopeita yksinkertaisia. No sitten yksi, mitä mä oon opetellut, kun mä oon nähnyt muiden hienoja diikolistoja. Elikkä se, että johonkin aiheeseen on kerätty sitten listaa ja niin kuin näitä linkkejä ja muuta. Diiko nyt vasta itse opettelen. Olen tehnyt sinne pari listaa ja tässä on mun itse asiassa opettajan toimintaympäristön lista, mitä mä oon tehnyt. Ja nyt Diikossa on nämä listat muuttumassa tämmöiseksi My Outlines, ja nyt kun mä avaan sitten tämän My Outlines, niin mä oon tänne nytten tota, kerännyt listaa tästä meidän nyt tekemästä koulutuksesta, ja tämä itse asiassa tekee näin, eli tässä on esimerkiksi noi hakukoneita, ja täällä sitten näitä, niin kun mä haen tänne jonkun tota, esimerkiksi mä hakisin tuosta ton nyt ihan esimerkki,
esimerkkinä. Mä otan sen näppäimistöllä Ctrl C ja menen tänne diikoon tälle listalle ja mä pistän nyt sen tonne ihan viimeiseksi. Aha. Ja pistän tuonne, niin tää alkaa rullaa ja se tekee, aha, se löyti siihen osoitteen. Tiimityö by Laila Ahonen on Preds. Ja tällä mä saan myös tänne diikoon omia esityksiä, niin tietolähteitä se tekee heti. Eli mä laitoin sinne osoitteen ja se teki siihen sitten ton otsikon sille. Nyt sitten, kun mä lähden näitä täältä etsimään. Esimerkiksi tässä on tämmöinen 40 erilaista hakukonetta. Ja avaan tämän täältä. Ja täältä voi käydä sitten etsimässä erilaisia hakukoneita ympäri maailmaa. Että Google ei todellakaan ja nämä muut niin on se ainoa. Vaan että näitä on aikamoinen lista näitä hakukoneita. Mäpäs laitan sen tosta noin tonne myös mun Twitteriin. Twitteri toimii yhtenä hyvänä tällaisena linkkilistana myös. Eli sitä kautta mä löydän mun Twitteristä sitten niitä, mitä mä oon linkittänyt. Ja tässä on myös toinen tämmöinen hakukonelista, eli tästä mä löydän, niin kun mä pystyn aina valkkaa, minkä hakukone mä otan. Huomasin muuten, että mä tänään päivällä aikaisemmin tuossa puhuin tuosta MSN:stä, mutta sehän on nykyään yhdistynyt, eli Bing on samassa sitten koneessa siellä. Ja täältä mä pystyn valitsemaan sitten, esimerkiksi tuossa olisi nyt suoraan sitten hakea tuolta. Ja täältä löytyy nyt sitten itse asiassa sitten Tool Details vielä lisää aiheesta. Ja mitä nämä on. Ja tämä on tämä diikolistat on yksi sellainen, mitä voi käyttää. Eli diikoon pystyy ihan My Libraryin laittamaan niin kuin tänne näin, jotka menee ihan suoraan. Ja sitten on täällä toi mulla Chromessa yhdistettynä diiko-ohjelma, jolla mä saan sitten näitä tehtyä tällaisin näin. Eli joko ihan ton Add-toiminnon kautta, sitten Outlinersin kautta, tai sitten mä pystyn esimerkiksi ottamaan nyt tuosta tuon. Otetaan tuo ja mennään tonne ja diikoon. Ja mä laitan sitten diikoon kirjanmerkin. Niin mä voin sen laittaa tänne. Mä voin täällä laitetaan tuohon toi kirjanmerkki. Ja nyt se avaa tämän sivun. Mä voin laittaa tuohon, sit käydä hakemassa tuolta vielä sen työn otsikon. Laittaa sen tuohon. Sitten mä voin laittaa jotain yksityiskohtia siitä työstä. Okei, pistetään nyt vaikka sitten tuohon noin. Ja tietysti tonkin voisi laittaa, jos näin. Ja haetaan tuolta vielä mikä. Nää, tietysti kun on PDF:stä kysymys ja siitä kopioiminen, se ei aina ole ihan niin selkeetä. Ja nyt mä sit voin valita, mä en halua nytten, eli mä otin sieltä valinnoista pois ja se tuli nytten tähän näin se Add-toiminnan kautta. Ja nyt mulla on täällä sitten suoraan tää materiaali. Ja
Tällä mä saan sitten tämän talteen. Ja kun mulla on tuolla toi ohjelma myös haettuna, niin sitten mä pystyn tämän kanssa lähteä myös sitä lukemaan.